Bienvenidos. Aloitamme lehdistötilaisuuden niin, että presidentit puhuvat. Primero van a hablar los presidentes. Sen jälkeen on aikaa kysymyksille. Después hay tiempo para algunas preguntas. Presidentti Niinistö, olkaa hyvä. Kiitoksia. Hyvää iltapäivää. Meillä on oikeastaan historiallinen tapaaminen siinä mielessä, että Uruguayn ja Suomen valtionpäämiehet eivät ole aikanaan aikaisemmin vierailleet toistensa luona. Bueno, muy buenas tardes. Soy protagonista de un hecho histórico, ya que es la primera vez que presidentes de Finlandia y el Uruguay se encuentran en una visita. Tähän historialliseen tapahtumaan on hyvät syyt. Maittemme suhteet erityisesti talouden puolella, metsätaloudessa, ovat kehittyneet hyvin nopeasti. Esta visita histórica entonces tiene un buen motivo y es principalmente que nuestras relaciones económicas se han desarrollado profundamente en los últimos tiempos. Ja ymmärrän, että presidentti Mujica on henkilökohtaisesti toiminut hyvin paljon tämän asian eteen. Y quiero destacar que el presidente Mujica ha tenido un papel personal muy importante en este sentido. Muchas gracias. Meidän on hyvin helppo puhua keskenämme myöskin paljon suuremmista asioista. Kaksi pientä pärjää hyvin yhdessä ja toisaalta näkee joskus asioita, jotka ehkä suuremmilta silmiltä peittyvät. A nosotros ha sido muy fácil encontrar un buen canal de diálogo. Frecuentemente dos países pequeños se entienden bien y además con sus ojos pueden ver muchas cosas que escapan a los ojos de los grandes. Niinpä olemme keskustelleet hyvin paljon myöskin maailman tulevaisuudesta, siitä, miten valtasuhteetkin
rakentuvat siitä, mitä Etelä-Amerikassa tapahtuu ja siitä, mitä Euroopassa tapahtuu. Hemos hablado mucho también de posibilidades para el futuro del mundo, los factores de poder, cómo están evolucionando en el mundo, lo que está pasando en América del Sur y también lo que está pasando en Europa. Oikeastaan ainoa, mihin emme vielä ole päätyneet, on erimielisyys jostakin. Lo que no hemos tenido son diferencias. Toivon, että jatkossa kun lähdemme tästä lounastamaan, ennätämme puhua vähän kukistakin. Olemme tällaisia kukkaispoikia, jos näin voi sanoa. Presidentti viljelee ja minä katselen maastossa. Continuaremos conversando en el almuerzo. Un tema de interés va a ser hablar sobre las flores, porque el presidente Mujica es floricultor y yo soy un admirador de las bellas flores. Mutta kiitoksia tästä keskustelusta. Muchas gracias por este diálogo. Presidente Mujica, por favor. Nuestra presencia en Finlandia Meidän Suomeen tulomme ha sido y es francamente interesada sillä on tietty tarkoitus en el sentido que nuestro país va a tener cambio importante Maassamme tapahtuu tärkeä muutos tämän syksyn aikana en la dirección política poliittisessa del país johdossa. en corto tiempo. Siihen on enää vähän aikaa tähän muutokseen. Y queríamos comunicarle en primer término a Finlandia Ja halusimme ensikäden tietoa Suomelle, ilmoittaa siitä y a muutoksesta. través de ella indirectamente a Europa Ja tavallaan epäsuorasti myöskin Euroopalle haluamme tämän viestin välittää, que los ejes de la política económica y que en materia de inversión en estos años että meidän ha maassamme mantenido el Uruguay Uruguayssa politiikan valtavirta ja se investointisuuntaus, mitkä viimeisten vuosien aikana on vallinnut, seguramente se van a sostener varmastikin jatkuu samanlaisena. cualquiera sea la decisión que tome nuestro pueblo. Mikä tahansa onkaan sitten se päätös, jonka kansamme tekee. Porque uno de los factores que nos ha ayudado Yksi tekijä, joka meitä on auttanut, es una fuerte política de inversión on vahva investointipolitiikka, sostenida en estos años. jota on harjoitettu viimeisten vuosien aikana. Y queremos colaborar deliberadamente con los gobiernos que van a venir. Ja haluamme tehdä vapaasti yhteistyötä niiden hallitusten kanssa, jotka maahamme haluavat investoida. Por otro lado, Toisaalta taas Finlandia, un país pequeño en el contexto europeo, Suomi on pieni maa myöskin Euroopan kontekstissa, nos importa y mucho, on meille hyvin, hyvin tärkeä. como nos importan los países pequeños Kuten myös tärkeitä ovat muut pienet maat. que han logrado niveles de desarrollo importante Suomi on saavuttanut erinomaisen kehityksen tason, porque tenemos mucho que aprender ja meillä on hyvin paljon opettavaa. y estamos buscando también colaboración Ja técnica y científica etsimme myöskin teknistä ja tieteellistä yhteistyötä, para mejorar la capacidad de nuestra sociedad. jotta voimme parantaa omaa yhteiskuntaamme. Le manifestábamos al señor presidente que lo único que crece con seguridad en el mundo actual es la incertidumbre.
Ja kerroin kollegalleni, että ainoa asia, mikä varmasti tässä maailmassa lisääntyy, on epävarmuus. Y que por ello, más allá de tratados Ja senpä takia kaikkien y sopimusten acuerdos suscritos, ja allekirjoitettujen papereiden yli estamos obligados a multiplicar la diversidad de relaciones meidän on de todo tipo en el mundo que vivimos. monipuolistettava suhteitamme tässä maailmassa, missä me elämme. Me siento agradecido Olen hyvin kiitollinen y tenga el pueblo finlandés Olen de kiitollinen seguro que suomalaisille ja cuenta voitte con olla varmoja, una admiración indeclinable että ihailemme vankkumattomasti teitä. por parte de nuestro pueblo Sekä meidän kansamme ihailee teitä y por nuestra parte, porque nunca podremos escapar a nuestra condición de viejos luchadores. ja me emme koskaan pääse irti siitä vanhan taistelijan maineestamme myöskään. Por eso admiramos mucho a Finlandia. Siksi me ihailemme kovasti Suomea. Ja kysymyksiä, preguntas. Janne Hopsu, ole hyvä. Janne Hopsu, periodista, Cadena 3. Yo quisiera preguntar sobre el papel de UPM en su país en el sector forestal. ¿Qué peso lleva la empresa y habrá más inversiones por la empresa en su país? Haluaisin kysyä teiltä UPM:n roolista ja onko UPM lisäämässä investointejaan maassanne? Es posible, pero de ninguna manera está acordado. On mahdollista, mutta millään muotoa mitään sopimuksia ei ole vielä tehty. Lo que tenemos claro Se, mikä on selvää meille, que tenemos que multiplicar että meidän täytyy moninkertaistaa nuestro conocimiento en materia forestal tietämystämme metsäteollisuudesta y apuntar ja pyrkiä a ir más allá de la celulosa siihen, että se teollisuus olisi jotakin muutakin kuin vain sellua. Por eso hablaba de la cooperación técnica y científica. Senpä takia juuri puhuinkin tästä teknisestä yhteistyöstä. Lisää, ole hyvä. Heta Hassinen STT-lehtikuvalta. Haluaisin kysyä presidentti Mujikalta, että miten Uruguay aikoo varmistaa sen, Uruguay on hyvin nopeasti kehittynyt metsäteollisuudessa viimeisten vuosien aikana, niin miten maan infrastruktuuri, ympäristö ja kansa kestää sen, että tällainen nopea teollinen kehitys jatkuu? En Uruguay ha habido un incremento muy grande de la industria forestal y la pregunta es cómo la infraestructura, el Uruguay en su conjunto y el medio ambiente uruguayo va a aguantar si continúa el crecimiento. Yo pienso que no deberíamos de exagerar. Olen sitä mieltä, että meidän ei pitäisi liioitella. El Uruguay tiene unos 17 millones de hectáreas. Uruguayssa on 17 miljoonaa hehtaaria. La superficie que ocupa la forestación anda por 1 millón de hectáreas. Ja noin 1 miljoona hehtaaria siitä on metsien peitossa. El Uruguay tiene 13 millones de hectáreas dedicados a la ganadería. 13 miljoonaa hehtaaria on viljelymaita. La superficie forestal apunta a los suelos
que por sus características no son agrícolas ni son buenos suelos ganaderos. Ja metsä on viljellään sellaisilla alueilla, joiden maaperä ei ole suotuisaa karjan kasvatukseen eikä myöskään maanviljelyyn. Por lo tanto, Senpä vuoksi la forestación nos permite diversificar metsien avulla me voimme saada aikaan erilaisia tuloksia nuestra economía, ja eriyttää talouttamme. pero nunca vamos a ser un país Mutta me emme koskaan tule olemaan maa, tapado de bosques jota metsät peittävät. por razones económicas. Ja syy on pelkästään taloudellinen. Nuestras buenas tierras son más redituables Meidän en otras actividades. hyvälaatuiset viljelyskelpoiset maat osoitetaan toisen tyyppiseen toimintaan. Pero incluso todo es relativo. Mutta kaikesta huolimatta kaikki on suhteellista. Los ganados del Uruguay Uruguayn karja están precisando, según nuestros cálculos, laskujemme mukaan tarvitsee unas 300-400 mil hectáreas de sombra 300-400 miljoonaa hehtaaria varjoa por los efectos que tiene el cambio climático. ilmastonmuutoksen takia. Así que nosotros luchamos por un país diverso. Me taistelemme eriytyneen talouden maan puolesta. Onko vielä kysymyksiä? Johanna Pohjola, ole hyvä. Buenos días, señor presidente. Mi nombre es Johanna Pohjola. Yo quería primero agradecerle por haber dado un gran ejemplo para el mundo entero. Y luego mi pregunta es, ¿cuáles son las cosas más importantes que ha aprendido usted durante su presidencia, que ya está por terminar? Haluan kiittää teitä ensiksi siitä, että olette antaneet koko maailmalle erinomaisen esimerkin. Ja kysymykseni kuuluu, mikä on ollut tärkein asia, minkä olette oppinut presidenttikaudellanne, joka nyt on kääntymässä loppuaan kohti? Lo que yo aprendí en mi presidencia Se, mitä olen presidenttikaudellani oppinut, es que lo imposible cuesta un poco más. että se, mikä on mahdotonta, niin sen eteen täytyy tehdä hiukan enemmän töitä. Y que nunca vamos a tocar el cielo con la mano. Ja koskaan emme kosketa käsillämme taivasta. Y la última pregunta, por favor. Buenos días, es para el presidente finlandés. Quería saber cuál es su opinión sobre la imagen del presidente Mujica y cómo eso ha generado un éxito internacional, tanto de él como de Uruguay. Quería saber qué opina sobre eso, sobre ese estilo de hacer política. Kysymys oli presidentti Niinistölle. Haluaisin kuulla, mitä mieltä olette presidentti Muhicasta ja mikä on se, joka on saanut aikaan näin hyvän kuvan hänestä täällä Suomessa. Mikä on teidän mielipiteenne siitä, että nämä suhteet ovat myöskin näin erinomaiset? Luulen, että me kaikki tässä tilaisuudessa kuulimme paljon syytä siihen, miksi presidentti Mujica on niin tunnettu ja hyväksytty, arvostettu Suomessa. Bueno, creo que todos los que hemos estado presentes en esta rueda de prensa hemos comprobado personalmente muchos de los motivos por los cuales el presidente Mujica es tan apreciado, estimado y escuchado aquí en Finlandia. Tässä yhteistyössä minua erityisesti kiinnostaa sen vuoksi, että aikanaan kun toimin Euroopan investointipankissa, silloin jo nämä suomalaiset investoinnit Uruguayssa olivat esillä. Bueno, me interesa además personalmente esta relación porque yo trabajé hace años en el Banco Europeo de Inversiones Europeas
y en ese momento ya se hablaba de las inversiones en el Uruguay. Ja nyt on hienoa nähdä, että on tullut tuloksia. Y ahora me gusta mucho apreciar que ha habido buenos resultados. Me olemme käyneet äärimmäisen mielenkiintoisia keskusteluja ja jatkamme niitä nyt lounaana. Hemos tenido unas conversaciones muy interesantes con el presidente Mujica y las continuaremos ahora en el almuerzo. Kiitos paljon. Muchas gracias.